Mutta me aloitetaan palkintojen jako nyt luokasta Cafe Racer. Ja siinä kolmannen palkinnon saa pyörä numero 1, Ville Hänninen Honda CX500S. Tää oli ensimmäiset paikalle tulleet pyörät tänä aamuna. Kello taisi olla jotain vähän vaille 9 ja valitettavasti jouduttiin antamaan vaan toiselle palkinto. Oli nimittäin 2 lähes täysin identtistä pyörää. Mutta nyt tänä vuonna tällä kertaa häviäjä tiskaa loppuvuoden. Ensi vuonna sitten koitetaan vähän paremmalla tuurilla. Niin. Ja sitten reipas tuuletus vielä siihen päälle. Näin. Näin on Helsinki Bike Show 2014 palkintojen jako avattu. Ja siitä kun Ville kaasuttaa rampilta pois, niin kerrotaan, että Cafe Racerin palkintoja tänä vuonna kolmossijaa lahjoittivat muun muassa Angels and Devils ja Eurobikers. Cafe Racerin 2. Tällä kertaa brittivoimaa, eli pyörä numero 12, Mika Borgström, lukee täällä mulla, Norton 52. Ja tapahtuuko liikehdintää brittiosastolla? Vai onko Lukas pimeyden profeetta vienyt viimeisenkin kipinän? Tapanahan on ollut, että Ridin näyttelyssä pyörät tuodaan ajamalla tänne lavalle ja näin uskon, että tässäkin tapauksessa käy. Se on aina tietysti kisakirjeen pyörän käynnistämisessä omat kommervenkkinsä eikä yhtään helpota tää kuuluttaja höpinän luoma paine. Pikkuhiljaa katsojakin kerääntyy siihen ympärille katsomaan, että mitä tapahtuu, lähteekö se käyntiin vai eikö. Ja ensimmäisellä polkaisulla ihan turhaa höpinäähän tää minulta on. Ja mikä ettei, kyllähän rakennetut pyörät toimii. Siellä on selkeästi rinnakkaistvinissä jonkun verran sitä puristusta laitettu. Toivottavasti toi seisontatuki ei nappaa kiinni, se on nimittäin aika alhaalla. Olisi jopa oloa pudota alas tästä lavalta. Näin. Ja Cafe Racer 2. Mika Nortonillaan. Ja tähänkin palkintoon sponsorit ovat lahjoittaneet Angels and Devils ja Eurobiker. Palkinto tulee tuossa hiukan myöhemmin, kun ollaan saatu kaikki pokaalit jaettua. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Ja näin kun Nortoni siitä hissukseen lipuu alas lavalta, niin Cafe Racer ykköspalkinto tänä vuonna on hiukan Honda-voittoista näköjään tämä palkittujen määrä. Pyörä numero 37, Mikko Kautto ja Honda CB500F. Sieltä luotettava japanilaisen pörinä kuuluukin, kun Mikko kaasuttaa lavalle. Tämä on muuten hieno pyörä. Olen erittäin tyytyväinen, että sain ylipuhuttua Mikon tulemaan tänne näyttelyyn, kun tuossa Tampereen näyttelyssä juteltiin. Todella ennakkoluulotonta rakennustyyliä, mitä ei suinkaan Suomessa näe ihan joka päivä. Kerropa Mikko, mistä tuo tankki on peräisin? Se on Husqvarnan crossipyörästä 1070-luvulta. Ja voitte kuvitella, että se ei ole crossipyörästä säilynyt ihan noin siistinä, että melkoinen duuni on Mikolla ollut. Ja näin Cafe Racerin voittaja saa palkintoja muun muassa Superbikersilta ja Motip Finlandilta. Tää pyörä ei kyllä sitä Motip-palkintoa juuri kaipaa, mutta ehkä sitten seuraavaan tulee todella näyttävä maalaus. Tuuleta! Hyvä Mikko! Ja näin on Cafe Racer-luokka palkittu. Siirrytään eteenpäin, kun Honda potee pientä rampikuumetta. Ja seuraava palkittava ryhmä on Sportbike. Ja täällä on sitten myöskin aika japanivoittoista luonnollisesti näissä urheilupyöräryhmissä on. Lähtee helposti käyntiin ja ajaa kevyesti ramppia ylös. Sportbike 3. sijan voittaa tosiaan Peter Holmström ja hänen palkintoonsa on sponsoroineet Angels and Devils ja Eurobikers. Tuuleta!
Pitää seuraavalla kerralla ottaa vähän isommat pokaalit, että ne näkyy vähän pidemmälle. Näin Mika komeas porstarinsa kanssa luovuttaa lavan seuraavalle. Palataan takaisin tuonne nousevaan auringon maahan. Sportbike-luokan numero 2 palkinto menee pyörälle numero 23. Teemu Equavoen Yamaha XS650. Vanha kunnon 2-pyttyinen Yamaha siellä potkitaan käyntiin. Ja näin. Kenties yksi härskeimpiä laitteita tämän päivän showssa ja ihan oikeutetusti palkitaan Cafe Race, Sportbike-luokan 2. Näin tehdään vähän tilaa, niin saadaan se pytty sieltä. Ja sitten vielä reipas tuuletus sinne yleisöön. Saadaan komeat kuvat. Komeat kuvat ja mennään vauhdilla eteenpäin. Rupea itselläkin kurkkua kuivaa niin, että tuo vesi ei kohtaa enää auta. Ja on se raaka peli, mutta Sportbike-luokan 1-palkinnon tänä vuonna Helsinki Bike Showssa voittaa pyörä numero 43. Toni Kivinen GXR:llä. No niin. GXR:llä on selkeästi ajettu niin kovaa, että maalitkin on lähtenyt pinnasta. Tonin palkinnot ovat sponsoneet Superbikers ja Motiv Finland. Taas meni Motivin palkinto semmoiseen paikkaan, että jos ensi kesänä nähtäisi joku kiiltävä maalikin siinä. Jonka omistaakin meidän vanha tuttumme, joka on tällä lavalla vieraillut aika useinkin. Pyörä numero 42, Janne Uskali, Tsupame. Tää on käsittämättömän hienoa duunia tää pyörä. Käsittääkseni kestänyt aika monta vuotta. Tää projekti on ollut aika välillä vähän pitkäänkin seisahduksissa, mutta kyllä hyvin se kestää aikaa. Erittäin komeen näköinen ja paljon käsityötä tässä pyörässä. Ja näin Janne tuulettaa. Varmasti tulemme tämän miehen näkemään täällä vielä lavalla useamminkin Helsinki Bike Shown aikana. Sanotaan sen verran nyt kaikille muillekin, että tää lava on niin pirun kallis, tää ei oo meidän. Älkää polttako kumia tässä. Mä en halua nimittäin selitellä niitä jälkiä. No niin. Toivottavasti Harri ei paikalla eikä kuullut tuota äskeistä. No joo, siirrytään Street Fighterin luokassa eteenpäin. Joo, nyt onkin itse asiassa hyvä, että tuli tehtyä tuo varoitus, koska nyt tulee semmonen fillari lavalle, missä asennetta piisaa. Pyörä numero 63, Mad Mike, Suzuki, 1441 kuutiosenttiä. Ja näin. Sieltä Virkavallan suosikki kaartaa lavalle. Miesten matka tänne näyttelyyn oli vaiherikas, mutta siitä huolimatta pääsivät paikalle ja kyllä kannatti tulla. Näin asennepyöriä harvoin täälläkään näkee. Ja Mad Mike saa palkinnokseen muun muassa Eurobikerin lahjoittamia lahjokortteja tässä. Ja siirrytään vauhdilla eteenpäin. Ja Street Fighter-luokan ensimmäisen palkinnon, johon on palkintoja lahjoittanut muun muassa Eurobiker, mutta sen lisäksi myös meidän monivuotinen tukijamme Prätkäpaja, joka yhdessä Continental-renkaiden kanssa, joita nykyään maahan tuo siis Allride, lahjoittaa voittajalle vapaavalintaisen rengaskerran. Ja kuka tuo voittaja on? Tuo voittaja on numero 25, Henri Ikola, Kawasaki GP.
Aivan, sieltä tulee pyörä, mitä vähän arvelinkin tulevan. Äärimmäisen komea laite. Ihastelin tätä tuolla Lahden näyttelyssä toissapäivänä. Fighteriryhmässä erittäin massasta poikkeava väritys. Jopa suorastaan custom-henkinen. Tyttöystävä ei kyllä mahdu tuohon pyörään mukaan, mutta se tuskin Jannea haittaa. Anteeksi Henriä. Mutta ei muuta kuin kiitos, että pääsit tänne. Tehdään tilaa seuraaville, jaetaan nuo tavarapalkinnot. Sadekin tässä rupeaa yltymään pikkuhiljaa. Tiivistetään vähän tahtia. Seuraavana meillä on custom-luokka. Elikkä tässä näyttelyssä oli 2 erilaista custom-luokkaa. Tavallinen custom ja classic custom. Nämä oli aikoinaan pakko jakaa erilleen, koska suosiotaan nosti niin paljon tommonen vanhan tyylin rakentaminen, että ne vei custom-luokassa aina kaikki palkinnot, niin heille perustettiin sitten oma ryhmänsä classic custom. Nyt kuitenkin jaetaan ensin custom-luokan palkinnot. Ja siellä 3. palkinnon saa pyörä numero 26, Jari Kujala HD Sportsterilla. Noin, tämä pyörä jo ainakin toisessa ilmiasussaan tulee tänne lavalle. Tänä vuonna maalaus, jos mahdollista, on vielä näyttävämpi kuin mitä viimeksi. Jari saa palkinnon muun muassa HD Tykkitornilta. Ja pyydän ajamaan takaisin sinne Park Fermeeseen, niin saadaan seuraava lavalle. Siitä kun pikkuhiljaa se vapaa vaihde löytyy, ei mitään paineita. Ei sua kato tällä hetkellä kuin semmonen 300 silmäparia. Ja näin. Hoplaa, oli pikkasen matala pyöränäköjä, niin otti ramppiin kiinni. Tulisiko sieltä pari riskiä miestä vähän jeesaamaan, että saadaan kaveri lavalta alas. Tuleekin mielenkiintoisia tilanteita, kun päästään tuonne chopperin luokkaan. Pitkät ja matalat pyörät voi olla hiukan hankalia saada tuosta ramppia ylös. Koitetaan, jos saataisiin vaikka jotain lankkua sinne rampin alapäähän, niin saataisiin vähän sitä ylemmästi, saadaan se oivemmaksi. Mutta seuraava onkin sitten Konkari. Konkari täällä näyttelytoiminnassa ja niin on hänen pyöränsäkin, joka vaihtaa väriä joka vuosi. Mä sain muuten kuulla semmosen villin huhun tuolta Pikkulinnut laulua, että tää mies elää elämänsä parasta aikaa ja hänellä on tänään 1-vuotis hääpäivä. Joten annetaanpa roikuvat aplodit Pevelle pyörälle numero 47, Pitch! Noin, siitä tuli vielä hyvin, mutta tuo seuraava voi sitten tuottaa hiukan vaikeuksia. Peve saa palkintoja muun muassa Go Sunriseilta ja Aras Bikes & Partsilta. Se menee rutiinilla. Niin monta kertaa on tämä mies täällä lavalla nähty. Tulisiko joku taas jeesaamaan tuossa alastulossa? Mennään nimittäin raapasta ja tuossa ylös nousussa. Valuta vaikka siihen vaan ja katsotaan miten se tulee sitten. Sen verran nousee tuo rampin lähtö tuossa, että noin ja Kielpaa pitäisi saada ylöspäin. Eikö se on? Mennä takaperin. Voittaa tuonne matkamallin pyörä Janne Ikkala Baggerillään pyörä numero 45. Noin, sieltä Janne tähtää tarkasti tuohon rampin keskelle. Laukut on sen verran leveät, että niistä jo saattaisi vähän ottaa kiinni, mutta Jannekaan ei suikaan ole ekaa kertaa täällä Helsinki Bike Show lavalla. Pyörä on kyllä vaihtunut, mutta mies on sama.
Janne ei petä. Pyörät pysyy laadukkaana vuodesta toiseen. Näin, ja Jannelle palkintoja lahjoittaa muun muassa HD of Helsinki, Other Side Tattoo ja Autotech. Nyt kyllä Autotechin palkinto jäi vähän pienenlaiseksi, kun se on tuo 23-tuumainen eturengas. Jannella on pikkasen isompi, taitaa olla 26. Ja noin, siitä Janne lipuu rauhallisesti alaspäin. Me vaihdetaan sitten eteenpäin. Isoa vaihdetta silmään Classic Custom-luokkaan. Classic Customissa tullaan nyt sitten näkemään näitä vähän vanhemman tyylin rakennettuja pyöriä. Ja siinä luokassa kolmanneksi, tää onkin muuten mielenkiintoinen luokka. Meikäläinen tykkää, nimittäin kaikki palkitut ovat sporstereita. Kolmanneksi palkittava sporsteri on Sporstereiden aatelija, eli Sporster Rautapää. Omistajana on Harri Lahtela, pyörä numero 2. Olen ihastellut tätä pyörää jo useammassa näyttelyssä. Ja sitä ennen tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa en voi sanoa muuta kuin, että aivan käsittämätön touhua. Todella hienoa jälkeä ja erikoisia ratkaisuja, mitkä sopii tähän pyörään. Ja sieltä Harri kaartaa varmaan ottein rampille. Kyllä kannatti tulla Helsinki Bike Showhun. Classic Custom, kolmas palkinto, johon palkintoja lahjoittaa muun muassa HD Tykkitorni ja Riverside Cycles Porvoo. Ja näin. Pikkasen sieltä suhteellista kosteutta puskee taivaalta, mutta ei anneta sen häiritä. Harri valuttaa pyöränsä alas nätisti, pikkasen raapas mennessään, mutta ei mitään vakavaa. Seuraava pyörä sitten ajetaan ihan täysin tänne lavalle. He on nimittäin varmasti pisimmältä tulleet tänään tänne kaikista näyttelijäasettajista. Ihan sieltä Vaasan kupeesta asti. Pyörä numero 13, Johanna Seijari Sporsterillaan. Ja pyörän taloudellisena moottorina toimii rakas aviomies. Ei saa nauraa sinänsä, tai pitää nauraa. Tää on niin hauska juttu. Pariskunta tulee Vaasasta asti tänne ja eikä päässyt lavalle asti, kun unohtivat pyörän avaimet kotiin. Noin, sieltä pikkasen kevennetään, niin Johanna pääsee lavalle. Täällä on lähestulkoon yhtä hieno ilma kuin silloin, kun mä tämän pyörän ensimmäistä kertaa näin Nortelli Custom Bike Showssa. Oli 4 astetta lämmintä ja sato kaatamalla koko viikonloppu. Mut se ei kyllä latista yhtään sitä tosiasiaa, että on erittäin hieno fillari. Se ei kyllä muuten tuu tosta toisesta rampista alas, että jos sieltä pari herraa auttaa peruuttamaan sen takaisin. Elikkä Classic Customin kakkospalkinnossa on muun muassa Hotbikein lahjoittama lahjakortti ja Spock Motorin äärettömän hieno klassinen ilmanputsari. No niin, sehän tuli hienosti siitä, ei mitään hätää. Sillä välin kun Johanna sieltä varovasti peruuttelee alas, niin mennään eteenpäin Classic Custom-luokan ykköspalkintoon. Tää pyörä on ollut jonkunnäköinen sensaatio tässä kevään näyttelyssä, mihin se on osallistunut. Ensimmäisen kerran taisi olla tuolla Custom Culturessa jo helmikuun puolella. Moni on lukenut tästä Kopterilehden, joka on muuten yksi meidän pääsponsoreista. Kopterilehden projektiartikkeleista. Ja nyt se on täällä meidän kaikkien nähtävänä. Segu, pyörä numero 52, Atom Nucleus. Tää oli semmonen Kopterilehden ja Snowflake Customsin yhteisprojekti, missä tehtiin upeata työtä. Segu suunnitteli, Snowflake Customsin Mara suurimmassa osassa varmaankin toteutti. Ja Kopteri sitten julkisti nämä sivullaan. Ja Classic Customin voittaja kuittaa palkintona muun muassa HD of Helsingin lahjakorttia, Other Side Tattoo lahjakorttia ja tuon aivan uskomattoman hienon Biltwellin Vintage Gringo-kypärän. Näin, siinä. Segu meni niin hämille, ettei muista edes palkintopokaalia ottaa. Ja näin. Täysin ansaittu palkinto.
Siinä menee Classic Customin voittaja. Varovasti sitten siinä kynnyksen kohdalla. Tietysti jos ottaa vähän enemmän vauhtia, niin sehän loikkaa siitä. Pyörässä on paljon semmosia mielenkiintoisia yksityiskohtia, muun muassa käsityönä tehdyt vilkkujen linssi. Ja nyt näyttää jo siltä, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta niin se Segusen vaan hoitaa ja pääsee siitä turvallisesti alas. Noin, nyt ollaan enää niin kuin yhtä varsinaista palkintoluokkaa vaille. Sen jälkeen tulee vielä muutama yksittäispalkinto. Mutta seuraavaksi jaetaan sitten niiden pitkäkeulojen palkinnot ja tehdään melkein niin, ettei edes yritetä niitä tänne ylös, vaan ajetaan ne tähän lavan eteen. Sieltä sitten notkea omistaja pomppaa tähän lavalle pokkaamaan pokaalin ja ei oteta turhia riskejä. Elikkä kolmannen palkinnon saa yksi meidän ulkomaan vieraistamme. Pyörä numero 19, bike number 19, third prize for the chopper class. Aleksei Gagarin pyörällään, mikähän tässä lukee, Antic Miss. Alexei, please ride to the front of the stage, don't come up. Ja näin. Sieltä hyvin korkea kotimaisuus, paikallisen kotimaisuusasteen omaava. Ja korkea käsityön aste tietysti myös. Näin. Okay, can you come up to the stage? Ai. Ja sieltä Aleksei kiipeää lavalle. Ja noin, siitä Aleksei. Reipas kuuletus. Aitoa innostusta nähtävissä. Ja siirrytään eteenpäin chopper-luokassa. Seuraavakin palkittu tuntuu olevan vähän varsin yleistä tää, että täällä samat miehet vierailee kerta toisensa jälkeen täällä lavalla, mutta ei se väärin ole. Meillä on innokkaita rakentajia, jotka jaksaa joka vuosi vääntää uutta pyörää. Seuraavaksi tänne tulee nimittäin hyvä ystävämme Jyväskylästä, Sami Lahtinen, HD Sportster Cipriumillaan, pyörä numero 14. Tuo saattais kyllä tulla tänne ylöskin, siinä on sen verran ajettava tuo maavara. Mitenhän käy, Sami? Ja Sami ottaa turvallisemman tien ja ajaa siihen lavan eteen, mutta varmasti näemme täällä hienon tuuletuksen sitten itse pokaalin kanssa, että melkein paremmat kuvat tulee siitä kuin pyörästä. Ja sieltä Sami loikkaa nuoren miehen voimalla ja hakemaan pokaalinsa. Ja näin. Kiitoksia, Sami. Ja sitten chopper-luokan ykköspalkinto, kuka sen voittaa tänä vuonna? No se menee tähän ihan pääkaupunkiseudulle, tuonne kehyskuntiin. Chopperin ykkönen on Esa Vanhanen, pyörä numero 32, Police Special. Ja sillä aikaa kun Esa polkee pyörää käyntiin, niin kerrotaan, että Aleksei voitti muun muassa HD Tykkitornin ja Jepjepin lahjoittamia palkintoja. Mikä on sinänsä ihan hyvä, kun viettää tuonne itärajan tuntumaan, niin ei ole pitkä matka noutaa. Sami taas sai Jepjepin ja Aras Bike & Partsin lahjoittamat palkinnot. Ja sieltä meidän kiihdytyssankari tulee. Tämä pyörä nähtiin tosi toimissa tuossa pari viikkoa sitten kiihdytysradalla.
Luulisi, että tuossa takarenkassa pitoa riittää, mutta niin se vaan kuulemma suti. Mutta sehän vaan kertoo voimasta. No niin, nousepa tänne lavalle, niin saat sen pokaalis. Ei me tulla ojentaa sitä sinne maan tasalle. Kyllä chopperiluokan voittajan kelpaa, kiivetä tänne lavalle asti. Näin. Ja Esa saa palkinnoksi muun muassa HD of Helsingin lahjoittaman lahjakortin, Other Side Tattoo lahjakortin ja V-Twin Cityn lahjoittaman lahjakortin. Noin, nyt ollaan päästy nämä varsinaiset luokkajakoon perustuvat palkinnot läpi. Seuraavaksi on muutamia yksittäisiä palkintoja, joista ensimmäisenä jaamme parhaan maalauksen palkinnon. Kun mä tänään kattelin noita pyöriä, niin ei mun tarvinnut oikeastaan edes kysyä tuolta ääntenlaskijoilta, että kuka sen palkinnon voitti, se oli aika selvä juttu. Palkinnon voittaa mies, joka on voittanut ennenkin parhaan maalauksen palkinnon täällä, muistaakseni viime vuonna. Ja siksipä pyydänkin, että Janne Ikkala tulee pyörän numero 45 hienon baggerinsä kanssa pokkaamaan parhaan maalauksen palkinnon. Pitää ihan kysyä, oliko se 26-tuumainen etupyörä? Kyllä se on. Mä oon kuullut, että niitä on isompiakin, Janne. Noita on noita 26 aika monella nykyään. Seuraava. Aivan oikein. Elikkä tämän baggerin rakentamisessa tuntuu taivas olevan rajana tänä päivänä. Ja ihan hyvä niin. Mitenkään en ole pahoillani siitä, että saadaan tämmöisiä uusia tyylisuuntauksia tähän pyörän rakentamiseen. Mutta niin ikävästi kävi, että tänne lähtiessään aamulla tuolta Vartiokylästä niin pyörän kytkin päätti antautua. Mutta hän ei siitä lannistunut, vaan koko päivän korjasi ja etsi osia ja lopulta pääsi tänne juuri ennen palkintojen jakoa. Janne, you had so bad luck today, you know, that we want, you're our dear friend, we want to give you a special award. Could you please take your trike right to the front of the stage. We want everybody to see it. Annetaan isot aplodit Jonnelle, joka on niin kova Suomen ystävä, että hän tuli tänne meidän Helsinki Bike Showhun. Ja kaikista vastoinkäymisistä huolimatta niin tuli sitten vielä lopulta tänne paikalle ja nyt hän on täällä tänään ja tuo hienot raikkinsa tänne meidän kaikkien nähtäväksi. Janne, please come up to the stage. Tämä pyörä, jos mikä olisi ansainnut tänään palkinnon. Janne. Your bike deserves a prize, but more than that, you deserve a prize for coming here, being such a good friend, coming to our show, and despite all the troubles you had, you made it here. Thank you so much. Ska på finska? Jo, minä tulen paukku-televisiosta. Inte stycken jag ruotsalaisista. Nej. Like this. No, I must say it was a rough day today, but I made it, but a little bit late. But I'm very happy to be here, and I enjoy Finland so much, and all the friends there. Thank you so much. Kiitos Janne. Thank you Janne. Olen todella iloinen siitä, että me päästiin näkemään tää pyörä Suomessa. Tän tasoisia pyöriä ei kovin paljon täällä näe. I'm just telling how fun guy you are, you know, beautiful and everything. Det ska vi göra.
niin, ja sitten se hetki, mitä kaikki olette odottaneet, nimittäin People's Choice. Mutta ei oikeastaan vielä anneta sitäkään, vaan tehdään vielä semmonen pikkujuttu, että täällä on nyt kaikki ne arvotoliput, mitä te olette tämän päivän aikana täyttäneet. Näistä valittiin se yksi pyörä, jota suurin osa teistä äänesti. Mutta sen lisäksi, että te äänestitte sitä pyörää, niin teillä oli mahdollisuus osallistua arvontaan. Tällä kertaa arvonnan palkintona on lahjakortti Superbikers-liikkeeseen. Ja nyt tarvitaan sitten yksi onnetar tänne. Haluaisinkin pyytää oman tyttäreni siitä eturivistä. Sara tulee tänne. Sama kuin iskä. Noin. Tyttö on niin kiinni kasvanut tuohon kameraansa, että se ei malta sitä voi panna pois tämmöisessäkään tilanteessa. Ja näin sieltä kaivetaan. Onko siinä puhelinnumero? Siinä on puhelinnumero, me pystymme ottamaan yhteyttä voittajaan. Nyt seuraa taas tää hauska hetki, kun mä yritän kaivaa puhelinta ja puhua mikkiin. Ja kiitokset Saralle pienet aplodit. Hallota. No niin, Samuel Heikkinen täältä Helsinki Bike Showsta, terve. Oletkos vielä täällä näyttelyssä? No niin, sieltä mies tulee. Sehän on vanha tuttu komppi. Pannaanpa luuri tästä pois. Kerrankin herra löytyy itse paikalta. Herra tai neiti tai rouva, ihan miten vaan. Näin, onneksi olkoon. Ja aika monesti on nimittäin käynyt niin, että ollaan jouduttu jälkeenpäin toimittamaan palkinto. Mutta tällä kertaa saamme lahjoitettua sen saman tien. Näin, pieni hymy, tuuletus. Arpa onni suosi tällä kertaa. Kiitoksia käynnistä ja tervetuloa uudelleen. No niin. Sitten se iso asia, eli teidän valitsema paras pyörä. Pannaan tää tonne syrjään, niin se ei turhaan rumena täällä maisemaa. Kunhan meidän ihastuttava avustajamme väistää ensin pois tieltä. Yleisö on valinnut oman suosikkinsa tässä näyttelyssä. Tämä suosikki tulee voittamaan muun muassa tuon Reftekin vaihteiston ja varmasti jotain muutakin pientä siihen päälle. Siellä taisi olla HD of Helsingin lahjakorttikin. Ja tää nyt käy vähän tylsäksi kyllä, mutta Janne, tuu nyt sen baggerin kanssa tänne. Ja älkää kadotko sitten vielä mihinkään, eli täällä on näitä tavarapalkintoja teille vielä odottamassa kaikille, jotka olette palkintoja tänään saanut. Janne kun jättää sen pyöränsä tähän lavalle, niin keräännytään kaikki sen pyörän taakse tänne yhteiskuvaan. Pyydän, että mahdollisimman moni, kellä siinä kameroita on, niin nappaavat näyttävät kuvat meistä kaikista, kun olemme täällä lavalla. Noin. Nyt pikkuhiljaa voisivat kaikki loputkin voittajat tulla sitten pokaleineen tänne lavalle. Janne and our Russian guest also, please come up to the stage. So we'll take a group photo. Kaikille teille muille sillä aikaa, kun tänne voittajat tulevat paikalle, niin haluan esittää lämpimät kiitokset sekä MMAF:n että Alliance MC:n puolesta, että tulitte tänne ja teitte yhden parhaista Helsinki Bike Showsta ikinä. Tämä oli meidän 10. vuotemme ja toivotaan, että se ei jää viimeiseksi. Kiitoksia teille kaikille, turvallista kotimatkaa ja nähdään ensi vuonna.